Peruutusmattu. Kato siinä siiven takarella. Päästipäs ennemmin lähdellä. Joo, mennyt aikaa sitten jo. Saiko no 50? Ei, mutta siellä kuulutettiin just Tenerifan lento viimeisiä portille. Cabin crew ready for safety demonstration. No, siellä sataa yhtä lailla sielläkin. Niin, ajatelkaa se positiivisesti. Joo. Aurinko paistaa kun helle on. Musta mä olin ihana kun laskeli tuulla. Kiinnostaa mennä koneessa. Kiinnostaa aina kun vaatteet on päälle, hiki valuu kauheesti. Talvella varsinkin se on se ero. Jos lähdet 3 minuutin Ja kato, kun jouduttiin tähän kylmässä. Henkilökunta on koulutettu huolehtimaan turvallisuudesta. Vastaamme mielellämme kysymyksiin ja turvallisuusasioista. Korvia, niin helkkari laskee. Turvavien tulee olla hyvin kiinnitettynä nousun ja laskun ajan. Ja aina kun turvavien merkkivalo syttyy. Suositamme sen kiinni pitämistä koko lennon ajan. Istuimen selkänojan tulee olla pystyasennossa, pöydän lukittuna paikoilleen ja käsinojien ala-asennossa nousun ja laskeutumisen ajan. Kaikki Finnairin lennot ovat savuttomia. Ilmailulaki kieltää tupakoinnin koneen WC:ssä. Olkaa hyvä ja sulkekaa myös kaikki elektroniset laitteet. Oman turvallisuutenne vuoksi suosittelemme, että ette seisoskele koneen käytävillä tai varateiden läheisyydessä lennon aikana. Jos aiotte nukkua, turvavyö on hyvä jättää näkyville. Hätätilanteessa teidän tulee aina noudattaa miehistön antamia ohjeita. Nappinaamarit tulevat automaattisesti esiin yläpuoleltanne, jos ilmanpaine laskee koneessa lennon aikana. Asettakaa naamari ensin omille kasvoillenne ja auttakaa muita vasta sen jälkeen. Tarkemmat ohjeet pakkolaskuasennosta löydätte turvaohjeesta, joka on edessänne olevassa iskun taskussa. Tärkeintä on kuvantua mahdollisimman alussa. Pelastusliivi on istuimenne alla. Täyttäkää liivi vasta koneen ulkopuolella. Tässä koneessa on 8 exit-pilvin merkittyä poistumistietä. Lattiatasossa olevat hätävalot johtavat poistumisteihin. Matkustamohenkilökunta näyttää teitä lähinnä olevien poistumisteiden sijainnin. Huomioittehan, että lähin poistumistie saattaa olla myös takana. Your cabin crew will be glad to answer any questions about safety on board. Matkustamohenkilökunta vastaa mielellään kysymyksiinne turvallisuusasioista. Kabinpersonalen svarar gärna på era frågor om flygsäkerhet.